No niin. Tultiin ihan sappeelle kattoon, että mitä täällä on auki ja missä kunnossa ne aukiolot on. Jaha. Ja perinteinen icebreaker-aloitus. Petteri Hiski ja Pekka edessä. Vähän täällä haistelee. Pölyä on ainakin. Keli on semmonen mukava 16 astetta. Kuinka syvälle. Tää onkin mukava tällään alkukaudesta, kun ei oo vielä jarrupattia. On Sappeella tämmönen vähän erilainen Easy Loop-systeemi. Tämmönen muovinen koura. Ihan yhtä paljon tääkin arveluttaa, että pysyykö tää, mutta kohta se selviää. Tseka taas, mitä Supersonicilla on tarjota. Pölyä on tarjota. Ho, ja liukkautta. Joo, pitää muistaa, että tää on viime viikonloppu ollut pre-open, että vielä voi olla vähän luussia paikka. Kiva hattuflätti. Liian pitkä pyörä. No niin, sitten tsekataan roller coaster.
Pääsinille. Tää oli hyvä. Sitten tsekataan ääslinja. Vähän varovasti. Pakettilinjalla. Yeah boy, toimii! Käydään tsekkaan musta DH. Petteri on koko päivän puhunut, että se on hänen lempiratansa. Hän haluaa käydä nyt ajaa sen. Mennään nyt sitten töksyttelee. Kauhea kun äijä pölyttää. Ja sitten alkaa. Tökö, tökö, tökö. Mene vaan. Sinne vaan. Ääntä kohde. Hienostihan se menee. Muta! Oh no! Oh, loppupätkä vielä. Top to bottom, top to bottom. On enduro-linjoilla. Nää linjat tuntien on todella märkää. Tepi. Se on hyvä, kun ei voi yhtään valita omaa linjaa, kun tulee ihan pääsissä. Petteri otti jo mun tissiposkilinja. Yeah.
Miksi tää pysähdyttä? Tää tuun ohi kohta. Tämähän oli täysin kuiva. Tien. Yeah boys! No niin. Eastway oli niin kuiva, että uskalletaan lähteä katsomaan seuraavaksi Double Trouble. On kyllä tyhminä tulla ihan tässä peesissä, kun ei näe mitään. Ei saa. Siitä sitten vaan. Katsotaan päästäänkö liikkeelle, kun on tässä kivissä. Sinne vaan, sinne vaan. Siinä oli aika terävä kivi. Älä nyt hyvä mies pysähdy siihen. Jarrut auki vaan! Eastwaylta, niin ihan melkein heti lähtee vasemmalle. No seurakkaa Pekka. Pekka näyttää. Täälkää pölyttäkö? Kiitti. Joo, pölyn määrä on melkoinen. Käydään nyt sitten rullailemaan vielä Rock Gardenin. Strava-linja. En mäkään muista. Sinne vaan.
Sinne vaan! Mene, mene! Mene vaan! Mä menen ohi! Hyvin tulee! Eiköhän se ollut siinä. Siinä oli kaikki auki oleva, paitsi safari, mitä tuli ajettua. Niin kyllä, pölyä oli paljon ja radat muuten hyvässä kunnossa. Niin jatketaan ensi kerralla ja se on moro!